Se on morjesta. Nyt tutustutaan tämmöiseen hyvin varhaisessa vaiheessa olevaan Early Access-peliin nimeltään Drive 21. Ja mulle tästä sitä enempää tietoa, että muuta kuin että autoilla jotain, en tiedä mitä. Tämmöisen auton tässä sai ja tämän enempää mä en tiedä. Eli tässä on varmaan meidän koti. Piti toimia ohjaimet, mutta mä en saa toimimaan kuin tuolla valikossa niitä. Okei. Mitäs täällä tehdään? Okei. Sitten täältä olisiko se ollut Endi? Lisensplate. Mitäs tuonne kirjoitetaan sitten? Okei. Se delete sitten. Mitäs tämän kanssa? Tarvitaanko nyt tota? Ei jumma. Tästä toi pois. Ei. Okei, en tajua mitään. No, mennään kyytiin. Mistä se meni tuolta? Oho! Oho! Okei, kamera ei käännä muuten kuin näin. Peilit on muuten sit aivan julmetun kauheet. Tuolta menee noin, tuosta menee noin. Okei. Ja nyt kaiken maailman peräkärryjä sun muita saa kyllä kans kyytiin, mutta... Oho, mistä sitten tässä toi? Hei, valot tuolta. Tuosta menee pitkät valot. Okei. Tuo on tosissaan aivan Early Accessissa, niin ei tota noin... vielä voi tietää niin kauheasti. Herra Jumala, mitkä paukut. Nyt lähtee lapasesta. Siis miten noi peilit voi olla noin hirveet? He kolaroi siinä. Mennään me Jesiloon vaan. Rikki kans. Ei saa puhelimesta. Okei. Mennään nyt katsoa, mitä täällä löytyy. Missä mä tiedän, mistä tänne pääsee? Saanko mä kartan jostain? Täällä on mappi.
Mikohan toi... Siis täältä saa steering wheelin, mutta... Se ei tota... Se ei kyllä toiminut. Tai toimii, ohjaus toimii, mutta siinä on kaasu koko ajan niin kuin täysillä. Nyt kun mä laitan tuota automaatin päälle, niin tämä ohjaus meni jotenkin ihmeelliseksi. Kentäs nyt tonne sitten? Pitkät valot. Ja mulla on pitkät valot päällä, okei. Okay. Siis toi on tuolla keskellä nurmikkoa jotenkin. Tuolta. Onko se niinku täällä? Joo. Siis mä en tiedä mikä tässä pelissä on niinku oikeesti tarkoitus. Et mä en tiedä mitä esimerkiksi nää on, et onks tässä... Onks tässä jotain töitä tai... Miksi se hyppää pois tota tosta? Siis mitä nää on? Tuodaanko näihin jotain tavaraa? Koneen katsotaan sitten uudestaan. Tuolla on joku kauppa. Saako sitä täältä zoomattu? Ei. Miksi tässä lähtee toi... Kerran katsoa toi kauppan ensin. Tästäkö siinä on market? Taitaa olla vähän niinku työn alla vielä. En täältä mitään saa. Mä jotenkin ymmärsin, että täällä jonkinnäköisiä jotain töitä tai jotain sit pystyis tekemään. Mennään kattoo tommonen... Oho.
mitäs tosta tonne. Siis musta tuntuu, että tää olisi padillä ihan ok tää ohjaus, ainakin miten tää nyt tuntuu tässä. Mukava kädet sattumaan tässä todella paljon. Mä en pysty tätä kauaa vetää näin. No peilit on kyllä kamalat, siis ruudun päivitys varmaan yksi. Silleen kivan näköisiä autoja oli ja on kaiken maailman tuunausta sun muuta. Etkö ne... Tää on vähän niinku se city car driving, mutta sit tässä olisi niinku töitä ja tämmösiä, mutta ilmeisesti ne on kaikki nyt. Oho. Kaikki nyt vielä kehityksen alla. Katsotaan saadaanko me polttoainetta. Oho. Mihin häkkiin me nyt tultiin? Ei jumaa. Täytyy sanoa, että tässä niinku kaikessa kaameudessa niin tässä on potentiaali. Mut miten tässä niinku tapahtuu mitään? Interaction ei. Oho. On tää vähän kärsinyt. Siistii muuten kuin tavallaan yksityiskohtaisesti menee. Wow, tässä on ilmajousta. Okei, mut miten tässä nyt tankataan sitten? Ja nyt muuten tullut varmaan autosammuksessa. Mä oon ton tankkauspisteen päällä. Tää lähtee toi vaihde pois päältä. Mä en näe muuten nopeusmittarika mistään, se ainoastaan siellä varsinaisessa mittaristossa tuolla ohjaamossa. Ui jumala. Eli täällä on vähän niinku linja-auto. Hetkonen. Mennään tonne garageen. Niin, Interax.
Repair. Okei. Okay. Nyt vähän näyttää, että kaatuu koko hiton peli. Ei kaatunut, kyllä sinne meni. Eli täällä on tällainen, sitten on tää, sitten on ei yhtään mersun näköinen oo. Sitten on tämmönen vanha joku keliä pösö onkaan. Sitten löytyy hatchbackeista tämmönen golfi. Sitten löytyy pickuppi tai joku Mitsu. Klassikeissa ei ole mitään, mutta sitten täällä Othereissa. Löytyy traktoria. Voi vitsit, miten mä, pystyks mä aloittaa täältä? Pystyks mä aloittaa jotenkin uuden pelin? Ai saakeli, nyt mä... Nyt mulla ei tarpeeksi rahaa. Mistäköhän tän saa Ei hitto. Mun täytyy tutkia, jos mä saan jostain noin tallennukset pois. No niin, jatketaan nyt. Eli otetaan tästä 15 tonnia ensin. Mennään katsoa, mitä nää makso. Eli me saadaan nyt heti alkuun joko linja-auto tai sitten tavaraa. Me nähtiin siellä, että pysäkeillä oli jo Tämä onko tovverinen ja... Okei, mitä hittoa. Back to karaoke. Okei, mitä body. En täällä tule mitään uutta. Ei täältä ole oikeasti mitään uutta tähän. Okei, okay. No ei se mitään. Mennään katsoa täältä nyt. Siis eikö tässä ole koukkuu? Okei, eli tässä ei ole koukkuu. Sitten me lähdetään... Jaha, tää täytyy taas vetää täältä. Okei, eli nyt me lähdetään etsiä uudestaan sitten. Pitäisikö koittaa tätä kuvakulmaa? Tää on jotenkin ihmeellisen matalalla sitten taas. Hetkinen, onko toi joku luistonesta tai...
Joo. Laitetaan luistonesto päälle. Kun tässä kerran semmonen on. Okei, mutta täältä ei pysty katsomaan niinku sivuille ollenkaan. Mitä tästä? Ei pysty tästäkään. No onpa hieno systeemi. Joo, tästä pystyy. Okei, ei se mitään. Otetaan toi kursori nyt pois tuolta ruudulta. Eli nyt mennään sitten. No oli bussipysäkkejä. Noi punaiset. Olisinkohan mä pystynyt, jos mulla olisi ollut muuten peräkärry siinä Pemarissa. Niin sitten. Aika kämänen tää kartta on. Jopa niinku Early Accessiin. Ei mua nää grafiikat ja nää. Mun mielestä tää niinku... tää ajaa tämmösi... Siis mä ajoin hidastetössyn joo suht kovaa, mutta siitä huolimatta mitä tapahtui. Eli hetken, oliko se tästä? Tänne. Okei. Eli hetkonen, minne me tää nyt viedään? Tuliks tonne joku uusi kuvake? Tuonhan muuta kartta. Tonne, joo, ei mitään kauas onneksi. Okei, vielä kun ne saa ton toimimaan ton, että pystyy padillä pelaamaan, mulla hajoo niin... Mä joudun niin hankalasti. Oho. Ui, turvatyyny. En ole ikinä nähnyt missään pelissä turvatyyny. Nyt korjattiin siitä. Ai vitsi, tolle siisti. Otas nyt vielä. Joo, se oli tää. Tästä ne oikeesti laajentaa tätä karttaa, eikä sekä edes nyt niinku tällä hetkellä ole toi kartan koko mikä ongelma. Mut ei tommoset niinku... nää tavarahakujutut, niin ei nää saisi näkyä silloin, jos sulla ei ole semmoista autoa. Tai noin linja-autopysäkit, niin ei ne saisi näkyä silloin, kun sulla ei ole linja-autoa. Mutta tota... Sitten tähän tarttis nopeusmittari kyllä näytöllä, ei tota tuolta erota tää niin kämänä grafiikka. Ja sitten on tyhmä, kun jos mä otan nyt tosta ruudulta pois ton nämä. Niin. Ne taitaa katsoa myös tuolta kartalta. Mikä on vähän typerää, koska mä haluaisin jättää ne vaan sinne kartalle. Koska ne on liian hallitsevia täällä maailmassa. Ui, mennäänkin tosta tuonne. Oho.
luistonesto nappaa kiinni, tuolla vilkkuu, vilkkuu koko ajan tuolla mittaristossa. Mihin me nyt ollaan menossa? Mennään tonne. Tässä on öljy ja vesikin, eli onkohan se sit kun tätä hajottaa, niin ne alkaa kulumaan jotenkin. Joo, tuolla on niinku paketti auki jo se, että sä noudat, ja nyt on paketti kiinni. Toi, mihin me yritetään tätä nyt viedä. Wow. Mä en muista yhtään, mitä nyt tästä työstä piti saada palkkaa, mut pystyyköhän sit nää, ne on varmaan niin, että otetaan peräkärry, koska siellä oli ostettavissa myös traktori. Ja traktorin oli peräkärry heti siinä kodin edustalla. Täälläkin joku kauppa, mutta en usko, että sieltäkään mitään saa. Okei, eli jos noihin ajaa oikeasti liian kovaa, niin käy aika huonosti. Täytän tänne keskellä. Keskellä katu. Mistä mä näen mun rahamäärän? Puhelimesta. Pankka. Jotain. Mä olisin nyt ihan kauheesti saanut kyllä. Okei, mennään back to Karakelle ja car showroom. Tähän meillä on vielä rahaa. Fordi. Tonne. Drive. Katsotaan kummonen tää on. Tässä ei pitkiä valoja olekaan. Vähän ollaan nyt teidän tukkona tässä, mutta pääseekö täällä menee ihan minne vaan niinku tänne sit pääsee ilmeisesti. Mut joo, tämmönen on Drive 21. Kaatuilee suht usein ja sisältö on aika nihkeästi, mut mun mielestä tässä on potentiaalia, kunhan tästä nyt saavat eteenpäin tätä hommaa. Ja selkeästi kun toi niin kun ohjaus on jo olemassa padille, niin
se lienee vaan tällä hetkellä bugi, että se ei toimi. Mutta versio 0.05, eli ei ihan kauhean isolla tasolla vielä olla versionumeroissa, mutta tämä oli tämmönen peli. Mä tuun palailemaan todellakin tähän sit, kun tähän vähän tulee päivityksiä, mutta se on nyt morjesta.